Tuli nyt ladattua tää TikTok kuin YouTube, kun toi kaveri teki YouTube-videon, niin teki vähän itsekin mieli ladata nyt, tehdä videota tänne nyt. Tässä on mun pyörä ja kaveri vetää tolppaa tuolla taustalla. Ja joo, tänne tulee varmaan kesällä enemmän sisältöjä, kun saa mopokorttia. Tulo projektoitua näitä pyöriä vähän. Silloin niin joku iltavilli tuolla kaverilla. Ja hyökkää kimppuun tuo esi-isä luolamies. Hyökkää kimppuun ja mutta joo, tulee varmaan sisältöä enemmän kesällä. Tänne. Tuossa on kaverin pyörä. Taitaa aivan jollain kylän paskimmalta. Tässä on oma pyörä, käyttöpyörä. Tulee varmaan enemmän videoita tosta toisesta pyörästä. Aivan joku luolan mies tuo kaveri tuolla. Lyö nyt päänsä varmaan. Mutta joo. Tilokkaa kanava ja käykää kattoo mikä se nyt oli? Romumies 113 on tuon kanava. Siellä on vähän sladivideoa ja rallivideota ja kaikenmoista sisältöä vähän kaiken ikäisille.